Tervetuloa kaikille loppuviikon live-pariin. Aihe on viime viikolta tuttu, puhutaan kelluvien jigien käytöstä ahvenen kalastuksessa. Ja viime viikolla kävi kylmät, Savossa hävisi yhteydet, tiputtiin 3G:lle ja meni siinä, mutta nyt on kyllä voisi sanoa, että jotain ihan käsittämätöntä ilmassa. Meillä tämä syyskuun, onko tämä nyt 9. päivä, täällä voi olla teepaita päällä, sortsit jalassa, vesillä, ilta-auringossa. Aivan käsittämätön olosuhde. Ja Pirkanmaalla ollaan ahven vesillä, tai mä en tiedä, onko tämä nyt Pirkanmaalta Kanta-Hämettä enemmän. Ja tarinomassa kelluvien jigien käytöstä. Kelluvat jigit on tullut oikeastaan, voisi sanoa, että jos nyt sanotaan niin, että 3-4 vuotta sitten lähti tulemaan isosti. Onhan meillä ollut siis historiassa kelluvia jigimateriaaleja aiemminkin. Mutta se, että niiden käytöstä ruvettiin puhumaan oikeastaan vasta enemmän tuossa noin 3 vuotta sitten. Ja viimeiset pari kautta on moni aktiivinen jigikalastaja innostunut käyttämään niiden kelluvia jigejä. Ja kelluva jigihän ei tarkoita sitä, että jigillä kalastetaan pintakalvoa. Että se nousee ylöspäin siinä vaiheessa, kun kalastus käytännössä tai kelaaminen loppuu. Että se ei ota syvyyttä luontaisesti, se ottaa aivan samalla tavalla käytetään, kuten normaalejakin jigejä. Eli jigipään kanssa. Erikokoisia jigipäitä tai sitten muita jigirikauksia. Käytetään dropshottia, käytetään karolainaa, teksasia, muita vastaavia. Mutta yksi semmoinen ominaisuus siinä on, mistä oikeastaan tämä koko buumi lähti isosti liikkeelle. Puhutaan Ned-tekniikasta, eli Ned, mikäs kahreko oli kaveri, sukuniminiminen kaveri, kehittänyt kyseisen tekniikan, missä hyödynnetään kelluvan jigin olennaista ominaisuutta, eli sitä, että se runko noste. Siinä on valtava noste vedessä siinä rungolla. Eli kun me heitetään jigi pohjaan, se asettuu sinne. Perinteinen jiki kaatuu ja kallistuu, mutta kelluva jiki nousee pystyyn. Eli se imitoi todella hyvin syövää pikkukalaa, matoa pohjassa, mitä ikinä siellä pohjassa onkaan, niin ne ei syö siellä vaakatasossa, vaan yleensä se kala liikkuu käytännössä pystysuorassa. Ja todella viileen veden, vaikeiden olosuhteiden aikana, niin kyseinen Ned-tekniikkahan perustuu siihen, että hyvin pienillä nostoilla tuodaan jigiä, jolloin se vaan niin kuin pomppii. Se on kuin pikkukala siirtyy paikasta toiseen pohjassa. Ja se on omiaan pettämään ton ahvenen psyykettä. Mutta niin kuin nyt itse on paljon käytetty parin vuoden aikana, niin monta muutakin erilaista tekniikkaa on löytynyt, missä tästä kyseisestä jigityypistä kelluvasta on paljon hyötyä. Mä en tiedä miten paljon, siis nyt kun puhutaan siitä, että kun kelluviakin jigejä on, niin jotenkin tämmönen termit pökäle, sitten on tullut monia muitakin tommosia matomaisia paksuja jigejä ja ylipäänsä erilaisia malleja kuin mitä on perinteisissä uppoamisjigeissä ollut tämän kelluvan myötä, mutta aivan yhtä lailla. Kelluva jigi toimii ihan perinteisen muotoisissa rungoissa. Esimerkiksi tässä, mikä on tällä hetkellä itsellä uimassa, niin Daivan Bait Chunky 3.2 tuumanen. Ihan normaali kalajigi, mikä ui samalla tavalla kuin pehmeästä materiaalista tehdyt kalajigit. Muita semmoisia kelluvien jigien sit vahvoja etuja on se, että me saadaan todella kestävä tuote itsellemme. Mikä ei ole välttämättä jigikauppiaan unelma, koska oikeasti se kesto noissa jigeissä on todella hyvä. Mulla on tuossa pakissa varmaan, voitaisiin kohta kaivaa, niin semmoiseen jigeen, jolla on varmaan 100 kalaa ongittu. Pää on otettu ulos, laitettu uudestaan vähän eri kulmassa. Ja se materiaali, kun on TPE, TPR-materiaalit, varmaan on ne yleisimmät nimitykset. Sitten joillain valmistajilla Daivan, Elastomax, muut materiaalit. Omia nimityksiä sille. Tarkoittaa sitä, että tämä jigimateriaali, kun perinteinen jiksu on yleensä semmoista, että se ei ole hirvittävän venyvää. Se on kyllä taipuisaa, jigejä voi löytyä todella pehmeitä. Niin näiden materiaalien suuri hyöty tulee siinä. Että vaikka esimerkiksi tässä on äärimmäisen siro ja ohut pyrstö, jos me otetaan tuosta pyrstöstä kiinni, niin tätä voi venyttää aika surutta. Eli tuommoisen 30 senttiä voidaan ottaa pyrstöön, ollaan ulos ja venyttää ja paukuttaa. Ja kestää pää todella hyvin paikallaan. Toinen mainio ominaisuus on se,
että jiki ei väriä. Eli me voidaan laittaa esimerkiksi tämmöinen hyvin voimakkaan keltainen chartreuse-värinen selkäinen jiki vaikka valkoisen viereen. Ja ihan heti ei väri tartu. Tosin jos ne pitkiä aikoja on rasioissa vierekkäin, niin kyllä se väri siitä hieman tarttuu. Sitä ei voi, se on pakko myöntää, että ihan täysin se ei niin toimi. Mutta sitten haittapuolella tälle kestävyydelle on se, että on aika vaikeita koukuttaa. Oliko Henulla kala? Tuolla vävypoika onkin tuo Anne-Maritin selän takana. Kävi kala, mutta ei. Tämä on ollut päivän teema, että kyllä me ollaan ahvenia löydetty, mutta mitähän meillä sumpussa niitä olisi tuolla uiskentelemassa kymmenkunta. Siinä on koko päivän ruokakalat pitää on saatu ylös ja jokunen muu niiden lisäksi. Niin jikin haittapuolena on sitten se, että sitä ei voi missään nimessä säilyttää perinteisten jikien kanssa. Eli ne on TPE, TPR-materiaalista valmistetut jikit, niin on pakko säilyttää omissa rasioissaan. Ne voidaan säilyttää helposti, mä itse asiassa kelaan ton ylös, mä näytän suoraan, että on niinku todella helppo säilyttää sekarasioissa. Itse on ruvennut yleensä jikit pidän jikitauluissa, niinku tossa noita realistisia esimerkiksi takana, mutta näiden kelluvien osalta niin on ruvennut aika paljon hyödyntää sitä, että tekee tommosia sekarasioita, mitä on sitten helppo, sieltä on helppo valita, helppo ottaa käyttöön. Ne voi olla siellä sulassa sovussa päineen päivineen. Sitten kun pää tylsyy, koukku tylsyy, niin sitten siinä vaiheessa voi vaihtaa uuden nupin jikiä, vaikka samalla jikillä jopa jatkaa. Toki sekin pikkuhiljaa väliäksi menee. Mutta sitten taas, näissä rasioissa on tämä huono puoli. Monissa kelluvisikeissä on aika paljon muistia. Sitten jos rasia jää esimerkiksi pystyyn, eli ne painuu mutkalle ja on paljon lämpöä, niin hyvin nopeasti näilläkin käy näin, että ollaan mutkalla. En ole kokeillut keittää, suoristuuko ne. Ja sitten osissa kellumisikeissä on vielä se, että kun niissä on muistia, niin okei, se ei välttämättä haittaa sen uintia, se tulee siellä suorana vedessä. Mutta se, että kun voimakkaassa lämpötilassa materiaali saattaa muuttua sellaiseksi, että se muuttuukin venyvästä katkeavaksi. Eli älkää niitä hirveässä helteessä ja kuumassa venytelkö. Mutta sitten kun vähän saa viileyttä heittää vaikka jikin veteen, niin ominaisuudet palaa saman tien. Mutta mun piti se koukutus näyttää. Näissä on se ongelma, että kun materiaali on todella sitkeetä, niin kun me ruvetaan tämmöistä jikiä koukuttaa, olisikohan mulla tuolla yhtään sellaista, missä ei ole päätä paikalla, otetaan tosta. Päätä paikallaan, niin tämä sitkeys tekee sen, että tämä koukku ei todellakaan uppoa tänne helposti. Tämä on äärimmäisen sitkeetä. Ja tämä menee tosi helposti vinoon, eli sen koukutuksessa kannattaa pitää huolta. Jotkut on mieltänyt niin, että sitä pitää käyttää aina niitä nedipäitä, jotka on niin sanottuja tasaisia nuppeja. On mulla nyt tuossa varmaan esimerkki, esimerkiksi tuossa justiinsa. Tasaisia nuppeja. Mutta tosiasiassa kelluva jiki jaksaa nostaa myös pyöreällä päällä jikin pystyyn. Eli vaikka olisi pyöreä päinen, niin se nousee. Kyllä siinä on niin paljon nostetta, että se jää keikkumaan sen pallon varaan. Tuo on vähän turha iso nuppi nyt tähän paikkaan, olisiko mulla ollut tuossa, mä kaivan tuolta laatikosta ihan uudempaa. Otetaan vaikka tuolta tuommoinen 7-grammanen 2/0 nuppi. Niin kun jikipäissä on tuommoinen väkänen, niin se kannattaa automaattisesti näistä lyhentää. Se helpottaa sitä koukutusta. Jättäkää siihen pieni väkänen, mutta sen ei tarvitse olla noin pitkä. Eli ottaa tuolta sivuleikkurit ja nappasee tuosta väkäsestä pienen pätkän pois. Näitä on toki eri mittaisilla väkäsillä olevia. Laitetaan se tonne rasiaan. Ja nyt me jätettiin tuohon tuommoinen pieni nysä, mikä pureutuu siihen jikiin vielä aivan riittävästi, koska materiaali on sitkeä. Pidän. Ilman sormen. Sormi niskan taakse. Joo. Mut sit se, että ehkä se olisi vähän pitempi voinut olla, mut nyt katkes liikaa ja tääkin toimii ihan hyvin. Noissa joissain nedipäissä on vähän erilaisia kaulusratkaisuja, mutta tätä kun ruvetaan tuomaan, jos on, niin kuin sanotaan, että ei ole niin kuin mieltänyt se, että mistä kohti se pitää tuoda, niin kannattaa vähän verrata pään kanssa tuossa kyljen kohdalla ja sit me lähdetään tuomaan sitä päätä. Sitkeessä materiaalissa pätkä kerralla ja puristetaan tuo sormien välissä jikiä ja sitten pyritään tuomaan se just siitä kohdasta, mikä katsottiin.
Ja sitten tämä työntövaihe, kun se ei meinaa oikeasti tuonne koukkuun mennä, niin sitä pitää vaan niinku saatella sinne nätisti. Vähän sinne meni liikaa nuppia, mutta ei haittaa. Se on siinä käyttövalmiina. Sopiiko sille vävypuolelle hieman, että mä ajan tuota eteenpäin vähän matkaa. Odotetaan vähän uutta heittokulmaa tähän. Mennään tuohon vähän syvemmän äärelle. On ollut kyllä siis aika ronkelilla päällä ahven tänään, kerta kaikkiaan. Keluvien jigien kautta on tullut semmoinen yksi uittotyyli itsellä tuohon ahvenen kalastukseen, aivan erilainen, mitä ei ole tullut koskaan aiemmin paljon käytettyä, johtuen siitä, että sen tehot on osoittautuneet melkoisen hyviksi. Otan vielä vähän eteenpäin, että päästäisiin tuohon penkan reunaan, niin päästään heittämään vähän syvempään veteen, jos sieltä löytyisi tuota ahventa. Pikkusen paremmin. Laitetaan meidät siihen ankkuriin ja ruvetaan heittämään. Mutta jos me ruvetaan nyt pureutumaan niihin heittotekniikoihin ja kalastustekniikoihin kelluvalla jigillä. Siis ihan perusjigitekniikat. Pohjalinjajikaus. Heitä, kelaa. Heitä, kelaa. Eli tuodaan pompottelemalla jigiä pohjaa pitkin. Kelluva toimii aivan mainiosti ihan siinä perustekniikassakin. Sitten sellaisia toisia asioita, mitä kelluva tuo sitten siinä pohjallinen jikaukseen lisää, on se, että kun materiaali kelluttaa, me saadaan kevyillä päillä siihen hommaan valtavasti herkkyyttä. Esimerkiksi kylmän veden aikaan kevyt nuppi, kelluva jikin runko, se valuu äärimmäisen hitaasti. Se hidastaa sitä upotusta paljon. Seuraava etu on se materiaalin pehmeys. Ahven on pehmeäsuinen kala ja välillä niin ronkeli, niin kun se ottaa sen jikin suuhunsa, jos se tuntee vastusta, niin se hylkää sen välittömästi. Tämä sitkeä, venyvä materiaali on myös äärimmäisen pehmeitä, eli lähes poikkeuksetta kelluvat jikit on kaikki tosi softeja. Eli ne menee, taipuu sinne ahvenen suuhun mainiosti. Mutta sitten se uittotekniikka, niin siinä tulee suurimmat erot. Odotetaan nyt, jos siellä joku on kyssäröinyt tai kommentoinut jotain, niin voidaan katsoa tähän väliin. Mä vaihdan sinne toisenlaista tsiksua. Veden lämmöt on tällä hetkellä 17.04. Hämeessä ollaan. Tää taitaa olla kyllä Kanta-Hämeen puolta jo. No ihan hiine ja hiin. Nautiskelemassa upeasta syyskuisesta päivästä. Mä katon tuolta, otetaan missä mulla on pökäleet. Voidaan sitten mennä spesiaalipaan, mutta otetaan tuolta pökäle, joka on varmaan se itsellä oli aikoinaan se porttiteoria kelluvien jigien maailmaa. Otetaan tuosta tommonen versio, kun sanoin, että voin näyttää. Ei ollut se pahiten purtu, vaan se oli toi. Silloin tullut varmasti niin kuin kymmeniä, jos ei yli 100 ahventoja tuolla yhdellä jigillä. Niin edelleen se on muodossaan. Toki koukun mutka on vähän ruosteessa. Rasiat on ollut vesisateella auki tuossa veneen penkillä, niin sinne on kertynyt vettä. Mutta tuollainen perusharmaa väri, tuossa on myös toinen odettu jo korvaava kevyellä nupilla. Sellainen todella herkkään kalastukseen nedipää. Niin tämä kestää aivan tajuttoman määrän noita kaloja. Niin oliko muita kommentteja? Ei ollut. Mutta jos nyt lähdetään sitä kalastustekniikkaa miettimään, niin voidaan ensin purkaa se neditekniikka. Sitähän pyritään käyttämään tosi paljon. Tai Ruotsissa, mistä se on varmaan niin kuin moni muukin asia kalastuksessa valunut Suomeen, niin on tullut pitkälti siellä. Ideahan tekniikassa on yksinkertaisuuksissaan se, että pidetään maksimaalinen tuntuma vieheeseen ja tuodaan sitä viehettä pohjaa pitkin todella herkästi pienillä nostoilla. Hyvin pienellä liikkeellä pyritään liikuttaa jigiä venetä. Tämä on todella hidasta uittoa, mutta se on käytännössä vavalla. Ihan pieniä nostoja. Nyt kun on pikkainen sivutuuli, niin tämä tekniikka on helpota. Voidaan tehdä kelalla ihan pieniä. Vavalla pikkuinen. Jopa vielä pienempiä. Sillä lailla, että saadaan just tuntuma jiki, että liikutetaan sitä pikkupätkissä eteenpäin pohjaa pitkin pompotelle. Ja kun meillä on kevyt pää ja herkkä jiki, niin se, että kun se ahven sen sieltä käy poimimassa, niin se tuntee hyvin vähän mitään vastusta
Se on hyvin helppo sen sieltä pohjasta syödä. Mutta tärkeää siinäkin on, että vaikka vapaa-uittoa käydettäisiin, niin hyvä tuntuma vieheeseen koko ajan. Mutta voidaan, jos se on helpompaa tehdä, niin ihan pieniä kelanostoja. Kelalla ihan yhtä lailla. Se jiki silloin nousee, kun siima kulmaan kohti pohjaa. Se pikkasen pomppaa ylös, palaa takaisin. Pomppaa ylös ja palaa takaisin. Eli se on niin kuin, mä en ihan mahdottomasti itse käytä. Mieluummin tekee kylmänkin veden aikaa semmoisia pikkusen reilumpia nostoja ottaa noin puolen metrin pätkissä pompauttaa, koska sillä pystytään sitten vähän nopeammin haravoimaan eri alueita. Sitten esimerkiksi dropshotissa kelluva jiki on aivan äärimmäisen hyvä ahvenelle. Johtuen siitä, että se painottomuus on niinku korostunut. Eli se kun puhutaan siitä, että jiki on dropshotissa käytännössä sillä tavalla, että sitä ei ole millään tavalla painotettu, se pääsee liikkumaan siimassa herkästi. Mä en itse käytä niitä pyöriviä dropshot-päitä juuri lainkaan, jos ei ole sitten jostain pikatekniikasta kyse enemmän solmimalla. Mutta kelluva jikin etuhan tulee tässä täydellisesti esiin myös sillä tavalla, että se pyrkii nousee ylöspäin. Se ei painu alaspäin vaan ylöspäin, se kevenee joka ikinen kerta. Ja dropissa ihan samalla tavalla kelluvaa voi tuoda, jos me passiiviselle kalalle, niin tuo äärimmäisen hitaasti pohjaa laahata. Jiki on koko ajan niin kuin uivassa mallissa. Se ei lähde painumaan, sitä voidaan saa tuotua tosi herkästi. Pieniä väristyksiä, niin pehmeä materiaali, valmiisti kelluva, koukku pitää sen asennossa, niin sitä pystyy uittaa määräämättömän herkästi. Otetaan dropilla tonne yksi kanssa. Enkä mä heittänyt sun linjalle. Heidettiin ristiin. Nämä kalat on kyllä tänään ollut jo melkoisen ronkele. Ei ole kelevan uppovat eikä kelluvat. Henu löysi yhden tuotteen, mikä toimi yhdessä paikassa sirppipyrstöllä. Rapsi sieltä muutaman ruokakalan tuot yhdestä salmesta, mutta siinä on melkein päivän paras anti. Dropissa on etu vähän, jos käytetään pidempää vapaa, tosi pehmeä kärkinen vapa, tommonen, mikä tekee, niin pystyy uittaa jatkuvasti pohjaa pitkin ihan pienillä neppauksilla. Kun on passiivinen kala, niin saa laahattua helposti. Mutta ihan yhtä lailla voidaan ottaa vähän rivakampia nostoja, jos haluaa. Mutta tuodaan sieltä ja kun voi käyttää vähän ylisuurta painoa, niin me se jiki pyytää koko matka hienosti ui ja herkästi. Ja sitten käytännössä kun käännetään tuommoista offset-koukkoa, mikä tuohon oli laitettu, otetaan pois tuolta, niin pystytään tuomaan hieman kasvustonkin läpi. Myös viime keväänä Ahvenanmaalla, kun kalastettiin hyvin matalia vesiä, missä oli paljon kuollutta kasvustoa pohjassa, niin dropshotti ihan 20 sentin alatapsilla niin oli oikeastaan ainoa väline, millä sai pidettyä jikin puhtaana, että se ei kerää roskaa, plus sitten se, että saatiin joka tapauksessa vielä tuotua siinä oikeassa vesikerroksessa viehe. Ja dropin ideahan on se, että jos vaikka passiivinen ahven on pohjassa, niin sitä pystyy tuomaan pikkasen pohjan yläpuolella. Nyt mä onnistuin turaamaan sen tuohon omaan siimaani. Otetaan se sieltä pois. Ei pitäisi ikinä jättää toista siimaa roikkuun tuonne ulkopuolelle. Jälleen kerran hyvä opetus. Otetaan se sieltä. Mistä sä menit? Tuolta noin. Noin. Kato mitä tapahtuu. En tiedä kävikö kala vai tapahtuuko jotain muuta, vaikea sanoa. Mä otan ton koukun irti, niin mä näytän offset-koukun ideologian tässä samalla, jos ei kukaan ole tutustunut. Tuossa on 3/0 kokoinen offset-koukku, eli näkee, siellä on pieni polvi, sit tulee pitkä mutka. Näyttää hirmuisen isolta koukulta ahvenelle, mutta idea on se, että se koukutetaan jikin päästä, tuodaan tuosta ekana leuasta ulos. Tämä voidaan näyttää sitten vaikka ihan omalla videolla vielä jossain vaiheessa, mutta ideana on se, että me tuodaan tuo jiki tuommoinen pikkupätkä, työnnetään se tuonne päähän paikalleen, lukitaan se sinne tuonne polven kanssa nätisti, eli se tulee tuosta leuan alta varsi ulos ja sen jälkeen tämä on vielä tämä 3/0 koukku siinä mielessä ajateltu, että se ei saisi mennä tuon kulman yli. Eli mä haluaisin, että tuosta, kun se on tuollainen pieni nivel tässä jikissä, niin haluaisin, että toi nivel säilyisi
koskemattomana, ettei se jäykisty liikaa. Saiko sä Hagertin vai saiko sä ahvenen? Hyvä ahven. Odotan. Missä meidän haavi on? Tuo tänne vaan. No niin, irtos. On liikaa tavaraa veneessä nyt, kun on kuvauskamat. Anna se tänne se haavi. Ota Henu haavi sinne valmiiksi, kun mä oon täällä muissa hommissa. Harvoja kaloja ne pitäisi saada varmasti kyytiin, mutta se pääsi irdoomaan. Mut tuodaan se tosta sitten vatsa-alta koukku läpi sillä, että se tulee keskeltä selästä ulos. Noin. Sitten meillä on siis nyt offset-koukku tossa kelluvassa jigissä. Niin tässä on idea, kun on vielä semmonen jigi, missä on tuolla selässä tommonen ura. Näkyy, että siellä on ura, niin painetaan toi tiukasti tonne uraan toi koukun kärki. Niin nythän me voidaan tuoda kasvustossa aika huoleti. Siellä ei näy yhtään mitään. Siinä pystyy liuuttaa sormeen jikin päällä sillä, että se ei tartu siihen koukkuun. Eli se tulee kasvustoista aika hyvin. Mut sit kun kala puree jigiä, se painuu, se koukku tulee esiin ja tarttuu kalan leukaperiin. Eli mainio koukutustekniikka. Tuliko se sieltä syvemmältä vai tuliko se tosta? Se tuli veneen alta pilkkimällä. Noniin. Siihen asti seuras. Passiivisia siis ovat. Mut kelluva toimii siis dropissa. Toinen missä kelluva näissä eri, vähän vähemmän käytetyssä rinkausmuodossa, niin painottomana Texasissa Carolinassa. Ihan yhtä lailla Tseburaska päällä rikattuna, eli painoton jigipää toimii aivan mainiosti. Eli se materiaalin etu tulee kaikissa sellaisissa, missä jigi pääsee tekemään siihen vieheeseen nostetta. Tai painoon nostetta. Mutta yksi semmonen ihan ylitse muiden ollut, mitä on nyt kelluvien jikien aikakaudella itse tajunnut, niin varsinkin nämä tämmöiset matomalliset, TRD Finesse, niitä löytyy monia muitakin. Tossa on tulevaa uutta jigimallia. Sitten löytyy Bite of the Bleakiltä, löytyy monelta muulta. Niin aivan käsittämätön teho. Just nimenomaan tuolla, kun Henu tuohon veneen alle äsken toi. Monta kertaa passiivinen kala kertyy siihen veneen alle. Niin tämän kelluvan jigin kanssa toi venepilkintä tai ylipäänsä kun tuodaan toi jigi tuohon veneen alle, niin se vajottaminen sinne, kun se ottaa tavoittaa pohjan, noin, niin tässä vaiheessa monta kertaa, jos tulee se tärppi, niin nyt on semmoinen tekniikka on tullut itse opiskeltua, että aina tärpin jälkeen, tai vaikka ei tulisi tärppi, jos pystyt seuraamaan kaikuluotaimesta, 2D-luotaimesta, mistä tahansa luotaimesta, pystyt seuraamaan, että siis sun jigillä on kala. Niin avaa linkku, laske viehe pohja, noin. Ja kelaa löysät pois, sillä että sulla on tuntuma siihen vieheeseen. Mutta se, että se on ihan pohjassa. Äläkä tee yhtään mitään. Odota. Tuossa oltiin Paavola Kallen kanssa kuvaamassa tuossa viikolla, niin parhaimmillaan sai odottaa yli 30 sekuntia. Kun näki luotaimen ruudulta, että kalat on alla, niin jiki pohjaan. Ja sit antaa olla, niin yllättäen tapahtuu tullut monta kertaa, eikä mikään ihan vaan pienien ahvenien tärppejä, vaan tosi reilun kokoisia. Toinen, mitä on puhuttu tuossa eräs ahvenkuiskaa, joka on äärimmäisen taitava pyytämään isoja ahvenia, pyytää niitä täsmällä, pyytää niitä muillakin tekniikoilla, mutta on huomannut semmoisen asian, että esimerkiksi jos ajatellaan, että täsmäpyynnissä tai ylipäänsä pyynnissä, missä pystytään niin kuin hahmottamaan, missä kala on. Jos heitetään kalalle, nähdään, että kala tulee, nousee vahvasti, ihan yhtä lailla pilkkiavannolla, venepilkinnässä. Jos se kala lähtee voimakkaasti nousemaan jigille ja hylkää, niin mitä tehdään siinä vaiheessa, kun kala hylkää? Saman tien linkku auki. Pidetään huoli, vaatteet on tuulipussia, mutta mitä nopeammin saadaan jigi pohjaan, niin sen parempi. Todella usein se ahven syöksyy sen putoavan jigin perään ja menee sinne pohjaan. Ja siinä vaiheessa, kun se on siellä pohjassa, niin annetaan olla ihan rauhassa. Jos sä pystytään sitä kalaa seuraamaan, niin fine. Ja vaikkei pystyttäis, niin tärpin jälkeen tai oletetun, jos pystytään toteamaan se, että kala on seurannut,
niin jekin pohja jäädään odottaa. Ja odotellaan, voidaan odottaa ihan hyvin vaikka 30 sekuntia, voidaan odottaa vaikka minuutti. Jos on isosta kalasta kyse, niin se minuutti ei meidän päivää pilaa, jos vaikka hyvällä tuurilla se sattuisi sieltä saamaankin. Mutta siis todella paljon semmoisia asioita on vielä niinku huomioimatta ja varmasti opittavaa, mitä näiden kanssa pystytään touhuumaan versus se, että on se esimerkiksi just toi, että tipurat jikin vaan venealle pohjaan, niin hyvin hyvin harvoin on saanut ahvenia semmoisella jikillä, mikä sinne pohjaan kaatuu. Kyllä yleensä semmoinen jiki, mikä jää pystyyn, kun se elää siellä virtausten mukana ja muuta, niin siinä vaiheessa ollaan oikeasti asian äärellä. No siis se elastomaksi on Daivan oma materiaalinimitys. Mutta TPE, TPR materiaaleista se on yleensä tehty. Materiaali on myrkytöntä pääsääntöisesti. Ei sitä syödä kannata, mutta siis se, että myrkytöntä se on. Näin ne on ainakin todettu, että siinä ei ole. Anne-Marit levittelee tuossa käsiään. No ei. Onko Tukes testannut? No ei ole Tukes varmaan testannut, mutta näin markkinoidaan myrkyttömäksi. Ja sitten se just se kestävyys siinä materiaalissa. Ja se, että kun tulee mieleen, että onko niitä paljon, niin kuinka monta mallia me laskettiin, että tuossa just kysyttiin, että mistä näitä saa, niin mä laitoin. Mä tän tuolle kivelle vielä. Missä sun, ota sun mikkis tosta, niin ne kuulee. Se mikki jäi sinne. Mitä? Kelluva jiki koukulla. Heitä se on hyvä varikon. Mä annan sulle tosta, valitset itse tosta rasiasta jonkun. Ole hyvä. Eli kyseltiin, että mistä näitä kelluvia jikejä saa, niin sanoin, että hyvin varustellut kalastusvälineen myymälät niin kuin A-sta Ö-hön Suomessa. Joku kommentoi, että Ruotsista tilannut, mutta kotimaa on varmaan paras valikoima taitaa olla jigiparatiisissa tällä hetkellä. Siellä on 63 eri mallia joo. Taitaa olla. Ruoto, sitten muut erikoisliikkeet on varmaan ei olla valikoimaa. Sitten taas kurret, kumppanit. Sitten taas Beitsankki on varmaan semmoinen, mikä löytyy useimmista niin, liikkeistä. Kyllä. Sitä löytyy tosi paljon Daivalla. Sitten löytyy äärimmäisen hyvät mallit. Löytyy kalajikit, löytyy hyönteisjäljitelmää, löytyy kaikkea mahdollista. Ja yksi semmoinen, josta mä nyt en voi vielä hirveän syvällä rinta-aineella puhua, mutta mikä on niin kuin herätti hirveästi fiiliksiä, niin oli tuommoinen Jetmanin, joka on varmaan niin kuin kelluvien jikien uraurta ja maailmassa. Jet-Man niminen tuotemerkki. Ruotsin messulla keväällä oltiin katsomassa, niin heidän osastossaan oli hyllyjä. Varmaan kymmeniä hyllymetriä täynnä erilaisia versioita kelluvista, niin noin raput. Koska rapu alkaa edustaa meilläkin Suomessa monessa järvessä ahvenen yhtä pääravintoa. Monia rapujärvejä on tutkittu sillä tavalla, että siis sen ravun osuus ravinnosta on melkoinen. Niin näihinkin on niinku kehitetty ja näiden rapujen osalta niin paljon erilaisia tekniikoita ja systeemejä, ettei niinku mitään rajaa. Mä otan tosta yhden pään, niin mä näytän. Odotetaan. On tehty niinku rapujikeillekin omia päitä, jolla me pystytään niinku imitoimaan sen ravun luontaista käytöstä. Päässä on pieni lyijypaino edessä ja sitten on lisäpaino varressa. Ja idea tässä... Pidä paikallaan. Joo. Ja tämä on nimenomaan suunniteltu kelluvaa jigiä varten tämä paino. Ja kun ajatellaan, että mitä kaikkea tällä sitten saavutetaan. Kuten sanoin, vasta sain näitä ihan pari viikkoa sitten. Ostin itse ensimmäisen satsin kyseisiä jigejä. Ei ole päästy vielä hirveästi temuaan, mutta idea on vähän niin kuin offset-koukussa. Tuodaan se tuosta jigistä läpi, kun tämä on todella venyvää. Tuntuu vähän brutaalilta työntää toi, ei se nyt mennyt vielä, mutta kyllä se kohta sitä menee. Työntää toi paino tuolta läpi tuosta vatsasta, venyttää sitä jikiä paljon ja sitten viedä jiki tonne nuppiin asti, noin. Eli se on nyt painettu tuonne nuppiin, sitten siinä on paino vatsassa, sitten me tuodaan se koukku oikeasta kohdasta ravusta läpi. Suurin piirtein oli toi. Pitää kuvata, tästä ei saa kyllä yhtään mitään selvää. Noin. Vaikea kuvata, kun on meikäläisen nakkisormet edessä, mutta idea on siis nyt se, että kun koukku on pujotettu paikalle, pitäisikö mun laskea tämä johonkin vaikka käden päälle, koukku kun on pujotettu paikalleen, niin nokkapaino on tuolla edessä niin kuin onkin, sitten siinä on pieni lisäpaino tuossa vatsassa.
Ja koukku tulee tuolta selästä vähän niin kuin offset-tyyliin tuolta päästä näkyviin. Ja kun on kelluvasta materiaalista kyse, niin mitä tapahtuu, kun se osuu pohjaan? Se kääntyy sinne tollaiseen asentoon, koska siellä on etupaino. Jos se olisi pelkällä normaalilla jigipäällä, niin tämähän nousisi ihan pystysuoraan pystyyn, sakset kohti taivasta. Niin nyt idea on se, että se jää 45 asteen kulmaan, kun toinen paino on tuolla, mikä pakottaa sen jäämään sinne, ja se nostaa sakset pystyyn. Kun on kelluvasta materiaalista kyse. Kaikki ravut ei sitä tee, mutta tämä kelluva Jetmanin rapu sen tekee. Niin tuossa kattelin rantavedessä, niin tämä on kuin aito, kun jos joskus olette ravustanut ja laskette ravun esimerkiksi sumpun pohjalle tai johonkin rasian pohjalle, mitä se tekee? Se pakittaa, se nostaa sakset pystyyn ja rupeaa puolustautumisasentoon. Niin asettautuu täysin kuten oikea rapu. Eli sillä kelluvalla materiaalilla saadaan tehtyä kaiken näköisiä innovaatioita, millä saavutetaan semmoisia äärimmäisen realistisiakin juttuja. Mutta kyllä itsellä se on se herätysliike kyllä tapahtunut niin kuin tuossa pökäleympäristössä. Eli kaikki nuo tuommoiset pökäletyyppiset jigit, kun ne jää sinne pystyyn, niin voisi kuvitella, että kun ne tulee kuin rautanaula ja ui huonosti. Mutta niin monta isoa kalaa on nyt pariin vuoteen ja ne on tuolla tyyppisellä viehellä saatu niin kesällä kuin talvella, että sattumaa se ei enää ole. Montako tai yli kilon kalaa sä oot saanut? En minä muista. Tänä vuonna on pökällä tullut 4 tai 5. Mm. Ja sitten muilla jikeillä ehkä toinen mokoma päälle. Et se, että niinku tämän vuoden aikana, jos mietitään, no ehkä ihan niin paljon. Muilla jikeillä. Siis niin, juuri tämä. Pinteilillä, sitten sain kuvauksessa toisella jikillä, 3 on muilla vieheillä. Mm. Mutta siis kelluvat on vaan oikeasti ja toimii myös talvella ahvenelle erinomaisesti. Mutta mä nyt kalastan, mä en jaksa höpöttää koko aika. Haluanko Anne-Marit sanoa jotain? Sinäkin olet käyttänyt. No ei oikeastaan. Mun viesti on se, että siis juokaa kahvia termoksesta sillä aikaa, kun jiki tekee töitä. Et se oli syksyllä, niin kuin viime syksynä, kun näillä kalastettiin, niin se oli oikeasti tosi tylsää tietyllä tavalla se, että sitä piti hitaasti, todella niin kuin jurnuttain hitaasti uittaa. Joo. Me löydettiin semmoisia parvia oikeasti, missä oli valtavan kokoisia kaloja, siis isoja kaloja. Saatiin me tuplatärpistä ihan kaameet kalat muun muassa. Toinen tuli pökälellä ja toinen ei. Niin. Mutta se justiinsa, että... Mutta se jurnuttaminen on just se, että pieni pompottelun editekniikka tai sitten pohjaa pitkin laahaaminen. Teet ihan mitä vaan. Tätä laahatessakin niin se jigin liike on se, että suoristuu, nousee. Suoristuu, nousee. Se aina kääntyy pystyyn. Se on juuri sen näköinen, kun että se, niin kuin se ravinto, mitä siellä pohjassa sille ahvenelle kuuluisi oikeasti ollakin. Jos se ahven sieltä pohjasta jotain syö. Mutta kelluvilla pystyy kalastamaan myös välläriä. Eli jos ajatellaan nyt ajoahvenia, elokuu tulee. Jos haluaa vähän liikettä, niin ottaa lapapyrstösiä malleja ja laittaa kevyitä päitä. Jos ahvenet tulevat 2 metriä kalvosta vastaan, niin äärimmäisen tehokasta on silloin, jos on vaikka vähän kookkaampi kelluva jiki kevyellä päällä. Se uppoo niin hitaasti, että me päästään ihan eri lailla niiden vähän matalammassa uivien, lähempänä pintaa uivien kalojen kimppuun. Joo, se on ehkä se, että niin kuin aiempaa verrattuna niin laajempi valikoima tietyllä tavalla tarvitaan niitä jikipäitä. Et ehkä ei tule niin kuin niin pienillä ja toisaalta niin suurilla jikipäillä ongittua tavallisiliikeillä kuin näillä, koska sillä taas, että laittaa ison jikipään, niin pystyy kompensoimaan sitten erittäin tuulisena päivänä sitä huonoa niin kuin heittotuntumaa ja uittotuntumaa. Niin, jos se on kelluttavuus on vahva ja se on kookkaita jigejä, niin. Että on paljon nostetta, niin ne vaatii vähän isompaa päätä. Mutta toisaalta sitten se isompi pää auttaa siinä heittämisessä. Niin, juuri tämä. Joo. Mm. Ja silloin voi olla pienempikin jigi tietyllä tavalla, koska se ei sitten niin paljoa vaikuta. Siitä ei tule niin aggressiivinen Muutenkin tässä pitäisi varmaan niin kuin jossain vaiheessa keskustella. Tässä on nyt aika monen kanssa Anne-Marit kävi hyvän keskustelun tuolla Porissa, kun oltiin. Se productionilla oli kaveri, joka käyttää todella isolle ahvenelle ahvenanmaalla syksyllä jopa 18 senttisiä jigejä. Eli tullaan oikeasti siihen, että miten isoa jigiä sille todella isolle ahvenelle kannattaisi heittää, kun se on siinä syksyllä tankkaus päällä,
muikkujen perässä muuta. Et toki vähän vesistöstä riippuen, mutta me saatiin viime syksynä 14-15 senttisillä jigeillä ahvenia. Et kyllä täytyisi vaan rohkeutta olla jopa vielä enemmän, käyttää vielä isompaa, että niitä valtavia mörssäreitä saisi innostumaan. Ei tässä ole kyllä nyt meillä ahventa, mä vähän siirrän meitä vielä tuonne oikealle. Ojetaan pikkasen. Mitäs meillä taivaalla lentää? Mitä meillä lentää taivaalla? Kato merikotka. Joo, siinä menee komea omppu. Hyvä ihme sentä. Tuossa on yksi toinen, lentää yksi toinen. On kyllä niin komea lintu. 2,5 metriä siipien kärkiväli, lentävä matto. Toinen menee tuolla, kato kun lokki antaa kyytiä sille. Joo, en saa kameraa, mutta ton sain. Täällä on itse asiassa Pirkanmaalla ja Hämeessä on aika vahva merikotka. Merikotka yhdyskunta jopa voisi käyttää termiä. Että Rintamaan Pekka ammattikalastaja ja sanoi, että Pyhäjärven jäällä niin talviverkoilla käy, lahnat heittelee kotkille. Se mitä itse ei sitten käytä. Tuossa tulee tuollainen nätti kiviropikko tuossa edessä, mutta ei ole tänään oikein liimannut nämä kivetkään kauheasti kaloja. Muutama semmoinen syvempi yksittäinen varjokivi löydetty, mikä on kalaa liimannut ja niistä on sitten jotain saatu, mutta muuten on ollut kyllä vähän on nirkosta. Tosin ei ole kyllä meille ihan tutuin vesistökään, että on ollut ihan hauskaa seikkailua. Vähän niin kuin voisi sanoa, että lähes uusilla paikoilla. Mutta syksy on täynnä seikkailua. Katon pikkasen, miten mä asemoidun tuon kivikon eteen tossa. Älä tipu sieltä. Akrobaatti keulassa. Ainetan. Joo, kuuluisat viimeiset sanat keulapiikissä. En tipu, tipuin kuitenkin. Mä voisin itse asiassa heittää tuota rapua tosta, kun mä sen koukutin juuri. Tuon pienemmän. No rapujikit on vähän sillä, että Samppa Rantanen kommentoi täällä, että 2 kappaletta 50 senttisiä ahvenia, TRD Black and Blue Flake. Kauhean yllättävää. On käsittämättömän kova värikirkkaisiin vesiin. Kyllä. Saattaa ensi keväänä perästä kuulua jotain siihen väriin liittyen, koska nyt on jo tehty asioita, toimenpiteitä, mutta onhan kyseinen väri aivan kamalla. Tuo rapurasiassa ainakin oli, kun nyt tuli puheeksi. Mihin mä ne rapurasian laitoin? Tonne. Sieltä löytyy. Se on vaan kova väri. Tällä saatiin viime syksynä monta hienoa ahventa tuolta Saimaan vesiltä. Eli koko musta, missä on vähän hopeenväristä ja paljon sinistä kidettä. On kyllä aivan käsittämättömän hienoa. Mutta jigi ei ollut tuo vaan. Jigi ei ollut rapu vaan, se oli pökäle. Niin näytäpä eli, nyt mikä se on. Eli TRD Finessellä tuli. Missähän mulla on, onko mulla mustaa TRD Finesse? No, mutta voit sä näyttää ihan vaan TRDn. Tuolla, tolla. Mutta se tuli sille isommalla se toinen. Ei tullut, kun meillä ei ollut silloin isompaa vielä. Me saatiin isommat vasta myöhemmin. Okei. Okay. Se tuli isomma, se toinen tuli tuolla, se oli toi The Deal-väri. Sama millä tuli pilkkimällä se jättiläinen viime keväällä tai talvella. The Deal. Laitetaan tuota rapua tuonne ripirapurallaan. Tämäkin on semmoinen järvi, että varmaan 300 rapumertaa on tänään nähty. Ja ollaan ehkä ajeltu parikymmentä kilometriä ympäri järveä. Että on kyllä paljon, ei niinkään paljon. Mm. Paljon on ravustajia. Mut uskomattoman hienoja elämyksiä tarjoaa. Se mikä on kaikkein hauskinta, niin aina pääsee kokeilemaan uutta. Et sitten niin kuin joka kerta, kun viikon viehettä ollaan tehty, on aina sanottu, että älkää missään nimessä hamstarakko sit pakettia täyteen ennen kuin olette aivan varmoja, että tykkäätte. Mutta kokeilu kannattaa aina, koska jos saa uusia aha-elämyksiä, niin varsinkin just noi paksut madot eli pökäleet, niin ne on ihan omia. Ja Ranniston Jari jutut kannattaa lukea tuolta meidän nettisivuilta. Eli vähän semmoinen ennakkokellumista jigeistä ja sitten hänen käyttökokemuksiaan niistä, kun Jarihan pureutuu asiaan oikeastaan vasta tällä kaudella. Mutta hänellä on se vaan 30 vuoden... Vaan 30 vuoden jigikalastuskokemus. Niin, se oli sillä lailla kiinnostava kuulla, että miten hän näkee tämän asian. Mä linkitän teille tähän näin nyt ne jutut, niin pääsette lukemaan. On meinaan varsin kiintoisaa asiaa. Mä
laahataan ne rapua sitten oikein rauhassa tuo pohjassa. Mutta aina kun pompotatte vavalla, niin muistakaa pitää se hyvä tuntuma joka tapauksessa, koska ahvenvapojen kärjet on kuitenkin aina hieman pehmeät. Aapossakin, mitä käytetään nyt parhaillaan, niin on hieman pehmeä. Niin sen takia, jos nyt tapahtuu se, että tässä tilanteessa kala tärppää, nopea vastari pitää pystyä tekemään kuitenkin, että siellä ei saa olla sitä löysää. Että se pitää lähteä se vastaisku sit siitäkin asennosta, vaikka se ei optimaalinen olisikaan. Mutta ainahan on optimaalisinta kelata vavan kärki kohti suoraan siimaa nähden, mutta jos halutaan vavalla pomputtaa hitaasti jigiä pohjassa, niin silloin se ei vaan oikein mahdollista. Ja sitten vielä se viimeinen niitti, että kun ollaan siinä veneen äärellä, niin kelluvat kannattaa aina jättää sinne hetkeksi pohjaan ihmeteltäväksi. Vaikka olisi ihan perus 2D-luotain, kun pystyy katsoa, niin se auttaa aina asiaa aika paljon. Sieltä ei tullut ripirapurallaa mitään. Ai ai ai. Missä meidän kivikko? Se jäi tuohon taakse. Mitä mä nyt kyllä selkäsen ihmisiin päin viitte kalastaa? Mä laitan tonne yhden pienen. Joo, oli vaan, mutta Aaposta tuli mieleen, niin luin hauenkalastajat sivulta tänä aamuna tarinaa. Olisi Lappian joku kouluttajista Torniojoella. Oliko lohta soutamassa vai soutulinjoja hakemassa ja samalla vähän uisteli haukea. Tai heitteli, jikaili ilmeisesti pääsääntöisesti ahventa. Niin taitaa olla nyt kyllä suuri hauki, mikä on Aapovavalla saatu. 132 senttiä, oliko se 14,2 kiloa. Ja sai ahvenvavalla kotiutettua. Täytyy sanoa, että täytyy nostaa hattua. Täytyy kyllä kaveri on tatsi kohdallaan siinä vaiheessa, vaikka 14,2 kiloa on kyllä 132 senttisessä haueksi aika laiha, oh. Mutta kyllä järjetön kala. Mut pitää muistaa, että et joki... Juu, hyvät hermot ollut, joo. Ja... 0,40 fluorokarboni ja ahvesiimat. Niin, ja pitää muistaa, että et on ihan eri vahvuinen kala, kun on jokihauesta kyse. Oh. Että ne on tosi kiukkusia. Vaikka saattaa olla tietysti jo tuommoinen 132 senttinen hauki, niin alkaa olemaan kyllä siellä vanhuusosastolla jo. Että se on vähän kaveri, sai viime vuonna 52 senttisen ahvenin, niin sanoi, että ei paina enää kuin kilo 250 grammaa. Että oli niin kuin sen kokoiseksi ahveneksi hyvin laiha ja raihina sen näköinen, mutta kyllähän se kalakin vanhenee ja nukkuu pois. Tietyn iän jälkeen. Kyllä. Hei, onko kysymyksiä vielä ahvenen jigaamisesta kelluvilla? Heittäkääs kysymyksiä, joo, kommentteja. Meillä löytyy Bait Junkista, on tänä vuonna tehty paljon juttua. Eli Daivan Bait Junkin jigistä, se lyhyitä Reels-videoita. Niitä löytyy TikTokista, Instagramista. Jotain löytyy YouTubesta, mutta kaikki ei ole YouTubessa. Ei. Eli Insta Reelsseistä ja... TikTokista ja Facebookista. TikTokista ja Facebookista löytyy sitten Facebookissa, mikä se oli? Minä näin Reelsit. Reelsit Facebookissa kanssa. YouTube-sortseissa on jotain. Mun sortseissa ei joudu sun yhtään pitää. Onpas vitsikästä meininkiä. Pökäleet on sortseissa, joo. Ei ole taskussa pökäleitä, joo, no hyvä. No niin, kyllä taas koiran, lähtee. Koiran kakkapussit löytyy pökäleitä varten kyllä, mutta... Se on ton pökäleitä, ton ressuka, joka tuossa lattialla makaa. Niin... Hyvä pelastus. Joo, piti pelastaa sillä, joo. Näytetään nyt ressukka siitä. Ressukka on väsynyt koko päivän, joutunut könöttämään veneessä. Niin. Kohta lähdetään rantsuun. Ei tässä ole nyt meille kalaa. Mä otan vielä yhden ankkurin. Tuossa mennään vielä pikkasen kierretään tuohon, kun se kivikko taisi jäädä tuohon meidän taakse. Mä merkkasin sen karttapisteen tuohon, niin tehdään tuonne yllätyshyökkäys selustan kautta. No sit Masku kysyy täällä, että onko tullut kokeiltua noita pitkiä pökäleitä poikittaa, niin kuin bassille porukka käyttää matoja? Ei ole tullut kokeiltua, pitäisi kokeilla. Siis mikä tää oli, ei ollut nekorinki, kun mikä rinki se oli toi väki? En mä muista enää. En mä muista itsekään, niitä on niin älytön määrä. Siis mä oon sitä mikropökälettä rigannut offsettiin poikittain ton DFC Wormin kanssa. Ahvenanmaalla, kun piti saada vielä isompaa niin kuin, kokoa tietyllä tavalla. Joo, se oli kyllä semmoinen viritys. Se oli, mutta mä sain jonkun, mikäköhän se oli, 43 senttisen ahvenen. Joo, sillä, se oli kyllä, sitä oltiin Valkamaan Tomin kanssa kyllä silmät pyörinä molemmat, että ei tuolla voi saada kalaa, mutta sai kuitenkin. Niin, että tota... No oli ne kyllä ne Tominkin siirajikit oli sellaisia, että ei niillä voi saada kalaa, mutta hyvin nekin toi. Niin,
että kaikkea kannattaa välillä kokeilla. Joo, vähän erikoisempikin toteutuksia. Mm. Nyt se kivikko jää Henu tuohon oikealle, se näkyy nyt viistossa, niin se on tuossa. Ja sielläkin kulmassa on kiviä, että me ollaan nyt vähän niin kuin kahden kivikon välissä. Vähän jarrota ja laita meidät tuohon taivaalliseen ankkuriin. Samppa Rantanen kommentoi myös, että pökäli on ollut ylivoimainen myös Tsebu päässä ja offset koukussa. Joo, Tsebu Raska päässä. Olisikohan meillä ollut yhtään tuossa Tsebu Raska päässä? Mä käytin tänään muistaakseni. Mun jossain pitäisi olla, että mä katson tuosta, niin löytyisikö? Täytyisi nämä sekarasiat sortata nyt ennen kuin lähdetään tuonne pitkälle Saimaan reissulle. Niin on vähän sellaista ja tällaista tämä sotku. Hän sanoi, että kivien yli raahattuna. Juuri Tsebu Raska-versio. Joo, se on varmaan. Siinä on aina vähän tossa riskinsä, radiossa. Mutta toisaalta niin. Tsebu Raska tulee kivien yli hyvin siihen asti, kunnes se jää kivien rakoon ja sitten se on yleensä aika hyvin siellä. Kun se pää on nivelletty, niin se menee sinne komeasti kiillote. Meniköhän melkein keulis päälle? Meni. On se keulakone päällä. No tossa jikin taulussa ainakin Tsebu Raska päässä toi yksi Realistic S-Pagein salakka. Nyt pitäisi tänne päin näyttää. No nosta itse. Siinä näkee, että se pää on nivelletty, eli se on irti. Tai siis nivelen kautta, eli se pääsee silloin liikkumaan. Silloin kun on kelluvasta materiaalista kyse, niin se pääsee tosi herkästi nouseen pystyyn. Ainoa mikä tuossa itse on vähän mietityttänyt on se, että kun se pystyy nousuun asentoon, sulla on tuommoinen 10 gramman nuppi ja kelluva jiki nousee pystyyn, niin tuleeko tuohon vähän turhan pieni rako? Riippuen siitä, että missä asennossa se jigi on, jos se kala tärppää, niin tekeekö toi pää sille hallaa. Mutta tuskin, jos on ylivoimainen tuote ollut Tsebu Raskan päällä, niin täytyy jatkaa kokeiluja. Niin ja varmaan jos on riittävän pitkä koukun varsi. Joo. Pitkän koukun varren huono puoli on sitten taas se, että se jäykistää sitä jikiä. Että mä en niin kuin, se on monta kertaa just ahventa isoilla koukulla, kun pitäisi 4/0 koukulla pyytää isolla jigillä. Niin monta kertaa, jos tulee ylipitkä koukku, niin se tekee sitä jigistä jäykän ja se ei ole missään nimessä hyvä asia. Samppa Rantanen kommentoi, että ai kun alkoi kädet syyhyämään kalalle, vaikka just tuli. Sitä se on. Tämä on täällä. Ja joka päivä, joka ikinen kerta, kun vesille pääsee, vaikka olisi töistä tai mistä kyse, niin aina on hienoa. Mä laitan nyt tuosta Big TRD:n. Tämä on se meikäläisen yksi suurista favoriteista. Eli tässä on vielä tuollainen todella koukun jälkeen niin 7 senttiä vartta, mutta kun tämä taipuu niin käsittämättömän hienosti kalan suuhun. Viime talvena pilkillä, niin tällä mallilla tuli semmoinen ahven, että varmaan pilkkimellä enää isompaa ikinä eläessäni saa. Ei tässä tosi tällä värillä, mutta mallilla. Nyt, mihin se kivikko on asettu? Se on vähän niin kuin tuolla. Kuolema on halveksua sille kivikosekkaan. Oho, kävikö sulla kala? Heittojumi. Tuliko heittomytty? Heittomytty. Mut testatkaa, kattokaa niitä malleja, googletelkaa. Kattokaa, pistäkää vaikka hakusanaksi kelluvat jigit. Kattokaa tarinoita, mitä muutkin on tehnyt ja kokenut. Ja Ruotsissa, Suomessa yhtä lailla. Ei ole pelkästään kyse nettekniikasta, vaan ihan normaali jikaukseenkin se kelluva jiki tuo lisäarvoa. Se on ihan siis aivan päiväselvä juttu tietyissä olosuhteissa, mutta ei aina. Kyllähän tuossa niin kuin tänäänkin Henu on kyykyttänyt ihan perinteisellä sirppipyrstöllä uppovalla jikillä on saanut ylivoimaisesti eniten kalaa. Et ei, niin kuin, ei se mitenkään yksipätevä ole, että kyllä kelluvat korvaa kaiken, mutta lisäarvoa ne tuo. Se on selvä juttu. Me tarvitaan nyt tehdä sillä, että me nostetaan meidän romppeet. Me otetaan tuonne 5,5–6 kilometrin siirtymään. Me käydään se yksi salamikattoon tuolta. Salamikattoon vielä tänä päivänä. Paljon kello näyttää nyt? Täällä vielä kyseltiin, että mistä löytyy lokamarraskuussa ahvenia. Kyllä mä lähtisin, jos vähänkään on hajua siitä, mihin muikku kutee. Mihin muikku kutee, niin kyllä niin kun, jos isoja selkävesiahvenia, isoja muikkuvesiahvenia hakee, niin muikun kudun perässä. Sinne lähtisi seikkailemaan. Viime syksynä toinen on tommoset, niin kun, sit sellaiset vedet, missä ne syö salakkaa muuta, mihin täky parveutuu.
Tuollakin oli muutama semmoinen järjettömän kokoinen täkymatto, niin siellä maton alla, maton etupuolella ympärillä. Välillä se matto on tosi tiivis, pohjasta pintaa tai matalassa vedessä täkyparvi, niin menkää noin 50 metriä sinne täkyparven ulkopuolelle. Monta kertaa ne parhaat kalat löytyy niiden reunoilta. Niin sen takia ne täky, se ravinto, on äärimmäisen isossa roolissa nyt syksyllä. Ja merellä, jos puhutaan meriahvenen pyynnistä, niin se on meikäläisellä vielä niin lasten kengissä, mutta oli kyllä hienoa Jarin kanssa viime marraskuussa heitellä ahvenia kaislikosta. Vaikka kyllä oli ruuhkaa vesillä, niin ahvenia tuntui riittävän ihan kaikille. Sitten on niin valtavia määriä sitä kalaa siinä tietyllä alueella. Mut hei, tuhannet kiitokset, olitte mukana. Nyt saatiin viime viikonlopun aihe käsiteltyä vihdoin viimein yhteyksien äärellä. Nauttikaa nyt näistä keleistä. Siis en mä muista, että syyskuun 10. päivän tienalla voitaisiin vetää teepaidassa ja sortseissa vesillä kalastamassa ahventa. Siis aivan hysteerisen hieno homma. Menkää nauttimaan. Kiitos, että olitte mukana. Moikka!